Tämä on eka kerta mulle, että vähän jännittää. Sitä saa aina, kun Nature lähtee. Moni asia ekalla kertaa jännittää. Kyllä. Se on totta. No niin, jälleen tervehdys täältä Baocastin studiolta Tampereelta, eli meidän toimistolta, eli meidän keittiöstä kahvipannujen äärestä. Ja tänään meitä on täällä itseni, eli Sinin lisäksi. Teemu. Bull. Ja Niilo. Ja näistä ehkä muut äänet jotakuinkin ovat tuttuja, mutta Niilo, kerrotko hieman kuka olet ja miksi olet täällä? Eli mä olen Niilo ja mä olen täällä, koska mä tulin Jari ja Teemua kattoo valmennuksen takia. Äijät rupeaa jeesailemaan mua. Mä oon siis vanha voimanostaja ja voimamies ja sen jälkeen tein vähän aika podaushommia ja nyt oon innostunut nyrkkeilystä. Ja nyrkkeilytreenit mulla on ja punttitreenit siinä mielessä. Tai nyrkkeilyyn mä oon nyt eniten panostanut ja se, että mä olisin mahdollisimman hyvä tässäkin lajissa, niin vaatii tietenkin sitä, että safkat on kunnossa ja kaikki mitä punttitreeneihin liittyy ja puntilla tapahtuu, niin ne pitää olla myös kunnossa. Ja mä halusin Suomen kovimmat valmentajat ja parhaan mahdollisen avun, koska haluan olla paras siinä mitä teen ja turvauduin sitten näihin äijiin. Sen takia tulin tänne nyt ja näin. Sanoit, että sä oot vanha voimannostaja ja vanha vahva mies hommia tehnyt, niin et sä kauhean vanha ole kyllä. No en mä kauhean vanha, mä en ole semmonen has been, mutta mä vähän vaihdoin lajia, mulla tuli selkää vähän robleemaa ja sitten... Voidaanko sanoa, että sä oot kokenut? No, en mä tiedä varmaan sanoa, että mä oon kauhean kokenutkaan, mä muutaman vuoden kerkesin duunaan niitä, mutta mä oon semmonen impulsiivinen jätkä, että mä innostun vähän joka, tieksä, joka vuosi uudesta jutusta ja silloin mennään sitä kohtia täysiä, niin ne vähän sit jäi ja myöskin tämän selkävamman takia ne pikkusen jäi. Ja mä kyllästyin olemaan läski ja rumma, niin mä vähän diettasin siinä sitten ja lopetin sen voimailu. Koska kävit salilla ekan kerran? Mä olin ensimmäisen kerran punttisalilla ehkä 14-vuotiaana, mutta se ei ollut kovin totista silloin, että se oli vähän semmoista. Kävin silloin tällöin kerran viikossa, ajoin mopokortilla. Mopolla ilman korttia, mutta mopolla kuitenkin. Ajoin uimahallin alasalille, tekee vähän penkkiä hauista ja se oli semmoista kertaviikkoa jumppaamista. Nyt sä paljastit tossa, että sä et kauhean vanha ole tosiaan, koska sä oot tarvinnut mopokortti. Kyllä. Kuinka vanha sä oot? Mä oon 25. Eli 11 vuotta salia takana. No suurin piirtein, joo. Ja tohon mun on pakko takertua, eli sä menit uimahallille reenaan, eli Apialle. Apian uimahalli, joo. Siellä on kovia miehiä tehty ennenkin. Onko siellä muitakin tullut kuin minä? On siellä tullut kuule. Joo, jo silloin, taisi olla silloinkin jo aika korkealla, kun sä sinne sillä Soliferilla, vai mikä sulla oli? Se oli Peugeot XPS, Street Fighter 3, musta, se oli hieno. Onko viritetty? No, turbokitti, perus. 103 pienen alamäkeen. Lihavana. Oliko se silloin lihava? No silloin, mä olin sellainen vähän lihava. Sitten mä olin tosi lihava jossain kohtaa, mutta vähän vaan silloin. Sellainen peruspullee. No joo, semmoinen lapsen pyöre. No niin. Joo, kyllä. Siellä itse asiassa mäkin ensimmäisen kerran kuntosaliin kosketukseen saanut Apian uimahallin punttisalilla. Ja taitaa olla vieläkin sali olemassa. On se joo siellä. No niin, no niin. Voisiko se jo julistaa kulttisaliksi? Siis sehän on, se on legendaarinen paikka. Se on legendaarinen paikka. Siellä penkannutkin 60-70 kiloa ainakin. Oho. Se oli siihen aikaan, oli mun seiskalla, kasilla, seiskalla varmaan, niin se oli kovaa juttua silloin. Se oli hienoa aikaa. Ja mulla ei ollut mitään pösöä. Mikä se sulla oli? Mulla oli tunturi supersport. Oliko se viritetty? Sillä lievillä mausteilla. Kyllä, ei mennyt 103 alamäkeen, mutta kyllä se oli aikaa se. Kyllä. No, mitä sulla on tavoitteita? Lähdetäänkö ihan siitä? No, mulla on oikeastaan
muutamiakin tavoitteita, mitä on vaikea tehdä tietenkään samaan aikaan, koska kahta jänistä, jos sä jahtaat, niin silloin harvoin saa sitten kumpaakaan kiinni. Eli nyt tällä hetkellä mun tavoite on tuossa nyrkkeilyssä ja mun tavoite on ihan näinkin yksinkertainen, eli ottaa ensimmäinen virallinen matsi siinä. Tietenkin tavoitteet on korkealla, että mä haluaisin pärjätäkin siinä ja olla kova nyrkkeilijä. Sitten jos se homma lähtee rullaan, niin sitä kautta mennä eteenpäin siinä asiassa. Mutta tämän nyrkkeilyn jälkeen, niiden matsien jälkeen, muutamien matsien jälkeen, kun mä oon saanut semmoista otettua ja saanut tehdä sen homman, niin yksi tavoite, mikä mulla vietäs elämässä ehdottomasti on kiikarissa, on jossain kohtaa vetää 400 kiloa maasta. Mä oon aika lähelle jo päässyt. 21-vuotiaana vedin 3500. Teemu itse asiassa valmensi mua silloin. Ja siihen mä pääsin tosi helposti. Mä uskon siihen 400 sen takia, että se 3500 oli mulle ihan tosi niin kuin easy duuni, ettei se ole 10 vetokertaa, se oli kun marjakori mä olisin nypännyt maasta silloin. Mä tein oikeasti varmaan 10 vetoreeniä kerkesin tekemään ja sain se. Niin tämän takia mä tiedän ja uskon siihen, että mulla on lahjoja siihen 400. Se on kova rauta ja kaikkihan ei siihen välttämättä pääse ikinä. Tai no, tosi harva aika pääsee. Aika harvaan siihen niin, että se pääsee. Niin, että se vaatii kuitenkin aika paljon niin kuin, lahjoja siihen hommaan, mutta mä tiedän, että mulla ne on ja se on vaan sen, että työ ja duunin takana ja sen mä haluan vielä tehdä. Että tässä ne on nyrkkeily ja 400 veto. Penkkitavoite mulla on ollut, silloin nuorena oli tietenkin 200 penkki, mutta kun mä sen tein siinä sitten, niin sitä mä enää tavoittelen. Koska sä teit sen 200 penkin? Ensimmäisen kerran se oli sama päivä, kun mä olin täyttämään. 5:30 illalla 30.12.94 on syntynyt. Ja ensimmäisen kerran se oli sillä, että se oli mun synttäripäivä 3 tuntia ennen kuin täytin 18, koska mä aina unelmoin siitä, että mä saan alaikäisenä nostaa 200 penkistä. Mä olin 4 aikaa salilla silloin samana päivänä, kun olin täyttämässä 18, eli oli 17, kun nostin 200 ensimmäisen kerran raakana. Se on aika raaka tulos. Se on kyllä raaka tulos. Se on todella hurja, eli voima. Voima on semmoinen asia, mikä suhun tarttuu kyllä. Voima ja ihra tarttuu molemmat aika helposti. Mutta onhan noin niinku hurjia tuloksia maastaveto, 3500. Se on raju tulos. Ja mä uskon siihen 400 ihan varmasti työn kautta. Totta kai kilot noissa raudoissa, niin nehän painaa helvetisti. Painaa. Eli siitä matka sinne 400, se ei välttämättä tule 10 vetoreenillä, eikä 20kään, vaan siihen tarvii sitten niin varata aikaa, mutta se on täysin nostettavissa. Mä uskon, että sä nostat sen. 17-vuotiaana 200, niin hallelujaa. Olin huomattavasti vanhempi kuin itse sen tein ensimmäistä kertaa. Mutta niin kuin jo meidän treenivideolla, niin mä annan, sä voitat mut siinä, mutta katsotaan nyt se, että pyrit sen yli 20 vuotta ottaa sen joka vuosi. Se on kova. Niin siinä on nyt sulle haastetta ja sulla on vielä helvetisti vuosia edessä. Ihan tosi. Se voi olla kyllä, että mulla pitäisi niin kuin aloittaa alusta. Mulla on ehkä jossain kohtaa katkenut tässä viimeisen 7 vuoden aikana, kun mä oon saanut sen, niin on saattanut kyllä olla semmoisia pätkiä, että en olisi saanut, jos olisin mennyt salille, mutta joo. Onko sillä käynyt sitten merkitystä? No joo, ihan totta. Mutta jos nyt siis tulkitsen oikein, niin se mihin sä oot hakemassa ehkä tästä valmennuksesta apua on se, että sulla on käytännössä 2 lajia koko ajan. Kyllä. Ja se valmennus ja ruokavalio ja kaikki treenit pitää hoitaa sitten tavallaan sen suhteen, että sä pysyt molemmissa ja kehityt jopa molemmissa. Joo, ja kyllä mä näen sen asian niin, että niin kuin Jarin kanssa ollaan tästä aiheesta puhuttu maksimivoimasta ja voimasta ylipäätään. Mä sanon, että en usko, että siitä on missään lajissa siinä mielessä haittaa tietyllä lailla, että samalla tavalla on se sitten nyrkkeily tai mikä tahansa, niin jos lihaksissa on poveria ja sitä kautta ne on niinku vahvat, niin mä uskon näin, että missään sitä ei niinku tietysti määrin ole kuitenkaan haittaa, jos joku luulee, että joku on liian. Totta kai nyt Jari olisi vittumainen juosta joku, mikä tää maratoni taikka näin, mutta se, että kuitenkin tämmöisissä asioissa, niin kyllä mä sanon, että jokaisen, niin kuin, on se urheilulaji sitten mikä tahansa,
niin punttitreeni kannattaa ja pitää mun mielestä olla siinä mukana. Ja varsinkin mun tapauksessa mä tykkään, että siinä on toi voimahommakin ja se poveria löytyy ja kippiä löytyy. No on Jari nyt ei maratonia jaksaa edes autolla, jos ei ihan pakko ole. Mutta joo, eihän se, kyllähän meidän niinku missio on se, että voimatasot pysyy korkealla, jopa kehittyy. Mä uskon siihen, että me saadaan jopa kehittyä niitä. Se, että me saadaan sut parempana lajiin, nyrkkeilyyn, niin se on totta kai se missio on toinen osa. Mutta se kolmas osa on mun mielestä se, että me saadaan tota rapaa sun ropasta pois. Sä oot itse mulle kertonut, että sä haluaisit painon sinne 110 nurkille. Joo. Ja tota, sehän taas tuo sitten, totta kai se tuo kestävyyttä, jaksamista. On sen helpompi, nyt on paino varmaan joku 102-3. Kumminkin reilu 10 kiloa tuosta pois painoa pomppia, niin auttaahan se siihen ja ihan huomattavasti. Eli tässä on niin kuin meidän lyhyen ajan missio, mitä me haetaan tältä 16 viikon valmennukselta. Kyllä. Ei ole varmaan muuten itse asiassa tässä podcastissa vielä sanottukaan, että mikä se valmennus on, että mikä teidän, niin kuin, miten sä olet nyt lähtenyt mukaan? No joo, kun mä voin tähän sen verran sanoa, kun Niilo tuli, halusi tavata ja ruveta laittamaan asioita kuntoon, niin me ehdotettiin process-valmennusta, joka alkaa 25. päivä tätä kuuta. Ihan sen takia, että sieltä löytyy kaikki, mitä me tähän tarvitaan. Ja itse asiassa me käytiin vähän testaamassa tulevaa reeniohjelman runkoa, millä me lähdetään, siitä on videokin katsottavissa ja oli hyvin mieluisaa treeniä ilmeisesti, ainakin tekeminen näytti siltä, että oli raskasta, mutta mies myös nautti siitä. Tykkäsin kyllä. Ja tekeminen, siitä on nyt 4 vai 5 päivää, tuntuu myös edelleen, että mulla on jalat edelleen kipeänä siitä hommasta. Tosissaan tehtiin kyllä. Ja se mikä muutenkin tässä hommassa, just kun mietittiin sitä, että mikä valmennus ja miten lähdetään, niin tämä, kun mä näin, niin mä tiedän nyt, miten sitä hommaa ruvetaan viemään. Ja mä oon nähnyt sen treeniohjelma, niin se progressiosysteemi, mikä siellä on ja ne metodit siinä muutenkin, niin mä tiedän, että ne toimii mulla. Sen takia mä en seisos minkään asian takana, mihin mä en usko 100%, mutta kun mä oon tämän tyylisesti tehnyt ja ne vei mua parhaalla tavalla silloin eteenpäin, niin mä voin niin kuin hyvällä omatunnolla sanoa, että mä tiedän ja uskon 100%, että tämä systeemi mulla pelaa ja sen takia mä haluan tähän lähteäkin. Niin ja se, että meidän valmennuksissa on aina mahdollisuus siihen, että niitä yksilöidään, säädetään sen mukaan, mikä on tarvetta. Eli jokaiselle, joka lähtee valmennukseen, jos siellä on joku toinen laji taikka joku fyysinen vamma, joka estää jotain tai ylipäätänsä. Esimerkiksi se mun selkä on. Se tietynlainen mahdollisuus myös muokata niin kuin henkilökohtaisesti vähän jokaiselle sitä, että se homma pelittää. Niin kuin tämä mun selkäongelma, mä saan tehdä mun vedon puvulla ja mulla on muokattu pikkusen sarjapituuksia siinä, jotta säilyy se semmoinen meisinkin siinä, että se tukee mahdollisimman hyvin myös tätä nyrkkeilyä. Se oli se juttu kanssa. Kyllä, eli se on niin kuin, se on, mikä monella unohtuu, kun puhutaan siitä, että sä lähdet nyt valmennukseen, joka on ostettavissa verkosta. Niin siitä se mielikuva, mikä monella tulee, että eihän se voi toimia juuri minulla. Miten se voi mulla toimia ja miten se voi toimia tolla. Niin siinähän se just tulee, että ne on perusasioita, mitä sitten tarvittaessa, jos homma ei toimi, niin voidaan viedä suuntaan toiseen. Kyllä. No millä aikajänteellä sä nyt, tää mainitsit Jari, että 16 viikon jakso on nyt, mutta millä aikajänteellä sä näitä sun tavoitteita meinaat toteuttaa? No mä oon tunnin päästä valmis nyrkkeilymatsi, jos joku tulee, että siinä ei ole niinku semmoista, että sen mä otan niinku anytime ja itseluottamusta on. Sitä. On kippiä ja voimaakin, saatan. Oletko koittanut viikonloppuna nakkikioskin jonossa? En missään tapauksessa. Mä en tämmösiä fyssiä. Ei niillä voi olla nakkikioskin jonossa, koska niillä on ruokavaliolla.
Tässä totta. On yksi hyvä pointti. Ja nakkikioskikin on varmaan kiinni koronan takia. Kyllä meillä on puistorilli Koskissa auki. Siinä on ollut pitkät jonot, kun mä oon siinä ollut viimeisen 2 viikkoa oottamassa tätä diettiä, niin mä oon käynyt joka ilta siellä vähän tankkailemaan, ettei tule niin kauhean ikävästä nyt sitten 16 viikon aikana, mutta niin eilen muuten oli sitten viimeis, kun tänään alkoi safkat, niin eilen pyyhkäsin sieltä megaburgerit ja makkaraperunat ja ranskalaiset siihen päälle. Oliko kananmunalla? Ei ollut. Ei ollut kananmunalla. Tähän jäi siis hampaankoloon. Aurajuustolla oli. Oliko reilusti? Hampurilainen rahalla ja maito, ei kun mites, hampurilainen munalla ja maitorahalla, näin se menikin. mistä me puhuttiin? Siitä aikajänteestä. Aikajänteestä, niin nyrkkeily, niin kuin mä sanoin, että siinä mä oon niin valmis koska vaan, että jos huomenna sanotaan, että tukee, mä paan hanskat käteen ja tuun, mutta se maastaveto sitten ennen kuin mä oon 30, se on se. Ei ruveta niin sinä liioittelemaan, että se kuitenkin tuon selkävamman takia me joudutaan miettimään ja ollaankin mietitty, miten me duunataan näitä ja se, että pidetään niin järki päässä siinä hommassa, ettei mennä niin siinä mettää sen pidemmälle. Että, ja totta kai se vaatii sitten pohjaa, että mä oon sanonut näin, että ennen kuin mä oon 30, mä oon 5 vuotta aikaa ja silloin. Se homma varmasti riittää aika siihen. Niin ja jokainen päivä, mitä tässä tehdään, niin sehän vie niin kuin kumminkin kohti näitä molempia asioita. Olisi nyrkkeilymatsi milloin tahansa. Totta kai. Milloin tahansa tai milloin sä vedät vetotavoitetta otetaan tai sitten sun fysiikkaas, niin jokainen päivähän vie kohti sitä. Kyllä. Eli ei se niin kuin, ne on vaan sitten päiviä, milloin ne tapahtuu. Näinpä. Eikö sä niillä ole kokeillut myös voimamieslajia kilpailumielessäkin? Kokeilin, ja tääkin oli tämmönen, niin kuin mä tosta nyrkkeilystä äsken uhosin, niin se tuli vähän sellainen yllättäen, ja mä sit jäin sen homman pariin, kun mä tajusin, että mä oon ihan hyvä siinä. Mä olin ryyppäämässä yhden kaverin kanssa silloin mammasin terassilla, Koskin yhden baarin terassilla, ja mä uhosin siinä, että mä oon niin saatanan vahva. Ja sitten se kaveri sanoi, että huomenna olisi Urjalassa vahvamieskin, vai soitti mulle, että huomenna Urjalassa vahvamieskin, että meikö sinne? Mä sanoin, totta kai ilmoitan mut sinne. Se ilmoitti mut siihen sitten, kun mä sain viimeisenä päivänä osallistua ja aamulla hirveä rapula. Mä heräsin saatana ja ajoin siihen makeistukulle Urjalaan, söin pari possumunkkia ja menin viivalle. Siitä voitin ne kisat, niin mä tajusin, että tää voisi olla mun juttu. Eikö se tapahtunut vähän niin kuin Suomen ennätyskin sulle? No joo, se oli niin kuin etupidossa mä pidin 20 kiloa, niin melkein 1,5 minsaa tossa. Ja se oli ihan hyvä veto. Olisitko lähtenyt, jos olisit ollut selvin päin? Olisi. Ääretön itseluottamus. Sehän on varsinkin selvillä niille, jotka sulla sosiaalisessa mediassa seuraa. Ja sullahan on siellä tosi vilkas kanava. Joo. Mä sanon näille mun sosiaalisen median seuraajille nyt myös tässä, että mä en siis ole mikään ylimielinen kusipää, että käyn paskalla niin kuin kaikki muutkin ja ymmärrän, että ollaan kaikki samalla viivalla, mutta itseänsä täytyy kuitenkin uskoa. Tässä että mä haluan keskeyttää. vaikka käyt paskalla niin kuin muukin, mutta Teemu käy semmoisella paskalla. Että muut ei käy. Muut ei käy. Mä tänään 2 kertaa yritin meidän tilavaan WC-tilaan. Teemun jälkeen 2 kertaa joudun poistumaan sieltä siten, että paska oli edelleen mun sisällä. No niin. Jari on niin herkkä. Se kuvastaa mun mielestä sitä. Tämä nyt vähän poikkeaa tästä meidän aiheesta, mutta Teemu käy kakkimassa. Kyllä. Niin Teemu joutuu tulemaan keittiöön peseen käden, kun siellä haisee itsellekin niin hirveelle. Se sanoo, että se on tilan puutetta. Mä aina perseelläni sammutan valot samalla sieltä, kun mä peruutan, niin on pakko pestä keittiössä. No niin, joo, se siitä. Se siitä. Eli niin kuin mä sanoin, että en halua olla ylimielinen, mutta niin kuin mä sanoin, että kaikkien kuuluu ja pitääkin uskoa itseänsä. Jos haluat onnistua jossain ja mennä niin kuin asioissa eteenpäin, niin et sä voi ajatella niin, että no jos mäkin ajattelisin, niin ehkä mä saan sen 4, en mä tulisi koskaan saamaan. Mm. Pakko se on ajatella, että totta vitus mä sen saan. Anteeksi kiroilu, että totta kai mä sen saan. Että se on kuitenkin tärkeää, on se, teet sä sitten mitä tahansa urheilua ja on sun tavoite sitten mikä tahansa. Jos sun tavoite on laihtua 50 kiloa ja näin, ja jos sä ajattelet heti alusta alkaen, että mä en tiedä pystyis mä tähän, mä en ole ihan varma, voiko tässä onnistua, niin et sä tuu koskaan onnistu. Sen takia sun pitää tietää, että sä onnistut. Tästä voidaan tää tiivistää sillä tavalla, että Niilo ei ole jossittelija. No vai esimerkiksi. Niilo ei ole toivotaan mies. Mä olen Jari itse asiassa 50 kiloa pudottanut sen takia, että tiedän, että jos mä pystyn siihen, niin siihen pystyy ihan kuin tahansa muukin.
Missä vaiheessa sä oot 50 kiloa pudottanut? No silloin, kun mä tämän vahvamies ja voimailuhomman, niin kun mä kyllästyin olemaan sellainen pallinaama kuin mä olin. Ja... Mä muuten näin yhden kuvan susta. Ei ole, jossa, ei ollut hävinnäköinen. Jossa terassilla oli, sä söit jotain ja siinä oli havaittavissa semmoista runsaampaa lapsen pyöreyttä. Oli siinä, siinä oli vähän hyvää vyöllä joo. Ja mä tosiaan, niin no, sit mä diettasin siitä, kun mä halusinkin katsoa, miltä mä näytän ilman sitä hyvää siinä vyöllä, että miltä se näyttää, se roppa oikeasti siellä alla. Alkuun mä kuvittelin, että mä olin melkein 150 kiloa, että kun mulla on paino 125, että mä oon lavakunnassa. Mutta sitten kun mulla oli paino 125, mä katsoin, että mulla pitää ihraa tässä edelleen aika reilusti. Ja mä jatkoin sitten diettiä niin kuin, että olisiko 47 kiloa ollut niin kuin yhteensä. 45 kiloa aika lailla se, mitä lähti. Tein ihan 50, että siinä oli pieni. Itse asiassa mä ensimmäisen kehonrakennuskilpailun kilpailin junioreissa. Vuonna 1998 ja mä olin 132 kiloa. Siellä lavalla. En, vaan kun dietin ensimmäinen päivä koitti, mulla oli 27 viikon dietti. Vähän reilu puoli vuotta. Ja siihen aikaan lisäravinteisena niin kun se suurin, mitä käytin, oli maltodekstriini. Hiilihydraatti. Hyrske. Oh yeah. Nopea ja lyhyt. Kyllä. Ja diettihän meni tosi hyvin. Ja siinä vähän ehkä tämmöisiä samoja asioita, että tietyssä kilomäärässä oli kuvitelma, että ollaan lavalla ja näytetään hyvältä. Niin loppujen lopuksi se paino sillain lumpsahti alle 80 kilon. Ja muistot lavalta oli se, että erottuvuutta oli kyllä paljon, lihaksia ei ollut. Se oli semmoinen hyvä herätys mulla itse siihen juuri, mistä puhutaan, että painoa voi olla kuinka paljon vaan, niin se ei kyllä tarkoita, että siellä lihasta ole. Ei, se on ihan totta. Mutta säkin oot siis pudottanut 50 kiloa. Olen. Mä voin joskus sulle näyttää, ne on aika kultaisia muistoja. Reidestä paksuin kohta oli polvi. Mun rakas isäni oli katsomassa mun ensimmäiset kisat ja se sanoi sen kisan jälkeen, että en ikinä enää tuu kattoo. Mä menin lavalle, niin mä potkasin jalkani siihen rappuseen ja semmoisessa korkeassa polviasennossa olin siellä lavalla. Ja mä olin toisiksi viimeinen. Siinä kisassa. Niin se joka jäi, jonka mä voitin, oli niin lihava, ettei ne varmaan voinut laittaa sitä sen takia tai lihava on ollut, mutta pehmeä. Kyllä. Että ei voinut millään armolla edes laittaa sitä mun edelle. Mä sain semmoisen, että mä en ollut viimeinen siinä. Mutta siitä se lähti sitten, siitä se homma etenee. Ja isäkin tuli vielä 2007 kattoon sitten kisat. Että sen 9 vuotta se kaikki mun kilpailutoiminnan paitsi penkkipunneruksen, niin kyllä skippasi. Mutta on tässä painoa pudotettu itsekin. No jos tästä tullaan juuri siihen, että sä oot tehnyt sen ja mä makeelle persosika on tehnyt sen, niin kyllä sen pystyy silloin kaikki tekemään. Tuleeko Valkeakoskelta lihavia poikia? Tulee. Onko tässäkin sillä uimahallin salilla jotain tekemistä? Siinä oli kahvio, missä oli hyvät munkit. Tuoretta munkia joka päivä. Mulla ehkä se paino oli siihen, silloin aikanaan siihen keskustaan tuli Vielan kotileipomo. Oliko siellä hyvät munkit? Siellä oli, että niitä ostettiin. Amitsusta painettiin sinne autolle. Soliferilla? Ei, Soliferilla se oli vähän liian kaukana. Mä tulin linja-autolla, Huovialan pussilla. Oh jee. Onko ne vielä siellä? Huovialan pussit vai munkit? No, pussit. Pussit, en tiedä, en ole noteerannut. Sä et käytä siis julkisia. En käytä julkisia, mulla on Renault Clio 1.4 ja tulin silläkin tänne 103. koska vähän myöhästyin tästä podcastista. Oli. Niin, meillähän täällä piti alkaa kello 13 ja mutta sä tulit siinä sitten kahden jälkeen. Joo, mä olin maalaamassa ja sitten mä muistin, että tänään mulla oli jotain, mutta kun sitten sinne se meni niin, tulee tänne pääselittää. Myöhästyin ja se oli vahinko. Ja elämä jatkuu. No sun sosiaalista mediaa tässä jo vähän sivuttiin, niin haluaisitko kertoa ihan kuulijoille, että mistä sut löytää, jos sun nyt haluaa seurata tätä sun matkaa? Instagram ja Alaston Suomi. Voisi sanoa tarkemmin. Niilo.Rantanen Instagram ja Iso Niilo Alaston Suomi.
Mahtavaa. Kiitos tästä. Kaikki menee sinne kansanvaaraan. Mikä katto. Iso Niilo. Iso Niilo. Mistä se iso Niilo tulee? Koosta. Liakseen koosta. Kiitos tästä. Ei muuta kuin iso kiitos, että tulit paikalle. Iso kiitos isolle Niilolle. Iso kiitos isolle Niilolle. Kiitos, että jaoit tämän kanssamme. Ja kaikki sitten vaan sieltä seuraamaan sun matkaa ja koon muutosta. Ja... Joo. Iso kiitos kaikille podcastin kuuntelijoille. Tosiaan tulkaa vaan Instagramiin seuraa siellä. Siellä on matskua nyrkkeily ja tässä näette sitten tässä matkan varrella, kuinka mulla homma etenee. Kuinka koko kasvaa. Kuinka se koko kasvaa, juuri näin. Kyllä. No niin. Eiköhän me päättää tää kästi tähän näin. Ja tosiaan menkää seuraan Niiloa someen. Se on... Fiksu jätkä, niin kuin kuulette. Sanotaan näin, että se on erittäin vaihtelevaa materiaalia. Mutta materiaalia tulee hyvin. Tulee. Materiaalia tulee. Varmasti. Joo. Kaikki muutkin voi jopa viihtyä kuin Niilo. Mm. Mutta kiitos, että olitte mukana ja tällä jatketaan. Tällä. Yes. Kiitos. Kiitos. Hei. Kiitos. Moi. Kiitos.